Utilia, ettei tuo herää. Siinä se on nyt pari tuntia rukku. Ei se välitä mistään mitään. Sain tämä Intel-koneenkin laitettua kuntoon. Kympytyrkeet. Käsi läpätti. Kokeile ajaa 3D Mark 2 tonne. Se sai 7000 markkia. Joo, tämä ei enää näytettä. Joo, mä ajattelin, että mä aloitan tähän joku CS ja kokee, mutta tuo näytöhän, kun se ei tuo direkt 9, niin on vähän turha kokeilla. Mä voisin kokeilla, jos mä huomenna olisin vähän paremmassa kunnossa, kun mulla on ollut vähän, on vähän tänään sairastelu, niin mä en oo pysty tuota koteilua käydensä leikkaamassa tuolla meidän korjaushallilla, kun se pitää ottaa vähän takapaneelista rautaa pois, että se sinne tulee IO-portit näkyviin. No niin, nyt se heräs, kun laitto näytön kiinni. Hellänä vaan. On tuo kerran jo painanut F2, niin mä pelasin. Mut joo. Kissa nukkuu ja Intel paukkuu. Ja MTA pelaillaan.